Viikon puheenaihe on ehdottomasti ollut yhdet kuuluisat potkut, nimittäin Alppilan yläasteen opettajien potkut. Missä on syy koulujen kuriongelmiin? Monta arvausta esitetään. Onko syy opettajissa, oppilaissa vai kenties koko systeemissä? Ei mulla kauhean hyvät tunnelmat tästä ole. Kun tämä mies sai maanantaina potkut opettajan virastaan, syntyi ennennäkemätön hässäkkä. Tapaus nousi ykkösaiheeksi paitsi iltapäivälehdissä, myös televisiouutisissa. Helsingin opetusvirasto on erottanut voimakeinoja käyttäneen opettajan. Tapaus synnytti kansanliikkeen. Jo lähes 200 000 ihmistä on allekirjoittanut internetissä adressin, jotta opettaja Antti Korhosen potkut peruttaisiin. Korhosjupakka on nostanut koulujen kurinpito-ongelman päivävaloon uudella tavalla. Nyt asiasta puhutaan opettajan näkökulmasta. Opettajat itse osoittavat nyt mieltään, jotta heidän oikeutensa turvattaisiin. Kyllä tämä on herättänyt nimenomaan huolen koulun työrauhasta ja toisaalta tästä opettajan asemasta. Että kyllä mä koen, että opettaja on aika lailla puun ja kuoren välissä siellä koulussa sitä työrauhaa pitäessä. Amanda Siepiola on työskennellyt 8 vuotta ala-asteen opettajana Yhdysvalloissa. Tammikuussa hän saapui Suomeen stipendin turvin tekemään opetusmenetelmiin liittyvää tutkimusta. Tutkimuksensa vuoksi Siepiola on vierailut monissa suomalaisissa kouluissa. Noilla visiteillä häntä on hämmästyttänyt eritoten yksi asia. One striking impression that I was surprised about was teachers' behavior management. When students were disruptive or interrupting their peers or the teacher, some teachers didn't have any tools to manage that misbehavior, and I was surprised about that. Opettajan koulutuslaitoksella Siepiola huomasi, että opettajaksi valmistuvia askarruttaa lähinnä se, kykenevätkö he pitämään koululuokassaan järjestystä. Antaako opettajakoulutus kyllä hyvät eväät näihin kurinpito-ongelmiin? No, kurinpitoon ei suoranaisesti mielestäni anneta. Esimerkiksi opettajan oikeuksista ja velvollisuuksista ei tällä hetkellä puhuta juuri mitään meidän koulutuksessa. Kummalla on vahvemmat oikeudet, opettajalla vai oppilaalla? Oikeastaan tämä ei ole opettajat ja oppilaat, vaan mun mielestä tärkeämpi kysymys, että kummalla on suuremmat oikeudet, niillä häiriköivillä oppilailla vai niillä oppilailla, jotka haluavat opiskella koulussa. Suomalaisten kollegoidensa työskentelyä seurannut amerikkalaisopettaja arvelee, että huomiota olisi nyt syytä kiinnittää myös opettajan velvollisuuksiin. In the US, I think as teachers we take on a lot of the responsibility of we need to make sure students learn. What are we doing to make sure they learn? What are we doing to make sure that they're behaving and cooperating and being respectful? And from my impressions of only being here for 3 months, it seems like children and students have, they're given more responsibility. It's their responsibility to learn. Opettajien kouluttaja puolestaan huomauttaa, ettei vanhempien vastuuta pidä myöskään unohtaa. Vanhemmat eivät enää kasvata. Ja myöskin sellainen tieto siitä, mikä on oikein ja väärin ja miten ihmisen yleensä pitäisi toimia toisten keskuudessa, niin se on jäänyt jotenkin hoitamatta. Kun kouluissa on työrauhaongelmia... Niinkään tässä ei ole kyse mun mielestä lain uudistamisesta, vaan nimenomaan asenteiden uudistamisesta. Että yhteinen kasvatusvastuu, vanhemmat ja opettajat, niin pitää olla samalla puolella, koska samojen lasten asioita niin kuin ajetaan. On meidän jokaisen tehtävä kasvattaa meidän lapsista sellaisia, että on hyvä olla koulussa kaikilla, että kaikki voi hyvin, niin opettajat kuin oppilaatkin. Että silloinhan tällaisilta ylilyönneiltäkin vältetään. Tervetuloa studioon professori Kari Uusikylä ja lukiolainen Claudia González. Teidät on kutsuttu tänne sen takia, että molemmilla on kokemusta tästä asiasta. Kari Uusikylä professorina, opettajana, tutkijana yli 40 vuotta. Ja Claudia yläasteajoilta kokemusta siitä, että minkälaista on olla häirikkö. Kun tämä opettaja sai potkut, niin mikä oli teidän ensimmäinen ajatuksenne, Claudia?
No kyllä se tilanne oli sellainen, että se oppilas ansaitsi poiston, mutta fakta on se, että se opettaja teki ylilyönnin sillä poistotaktiikalla, että se voimankäyttö oli aivan liiallista. Eli joku raja, Kari Uusikylä. No mulle tuli mieleen se, että nyt tässä tuli esiin se, mikä on kuplinut tuolla pinnan alla jo monta vuotta. Eli opettajat ovat valittaneet, että oppilaiden, eräiden oppilaiden, ei siis läheskään kaikkien, käytös on nyt saanut sellaisen suunnan, että tähän pitää kerta kaikkiaan tulla muutos. Ja tämä onneton tapaus sitten sen laukaisi, ja hyvä on, että laukaisi, että voidaan käydä perusteellinen keskustelu asiasta. Niin, meidänkään ei tänään ole tarkoitus tässä miettiä, että oliko opettaja sinänsä oikeassa vai väärässä, vaan just miettii sitä, että mitä kouluissa tapahtuu. Claudia, kerro vähän omista kokemuksistasi. Sen verran kerron itse, että peruskoulun päästötodistus loppujen lopuksi keskiarvo oli 5,4, eli kovin hyvin ei mennyt. Mitä sä teit silloin yläasteen ajalla? Mä tein oikeastaan kaikkea muuta kuin opiskelin, että paljon meni aikaa niin kuin lintsaten ja erilaisten muiden aktiviteettien parissa. Mä oppitunneilla, jos mä saatoin tulemaan paikalle, mä nukuin tosi paljon ja sitten mä olin sinänsä hyvin suora, että jos mä en pitänyt jostain opettajasta, niin mä annoin hyvin selkeästi palautetta takaisin. Olen töykeä. Olen siis ihan nimitellyt ja myös sitten ollaan häiriköity siellä tunnilla, että ollaan... Mitä sä nyt ajattelet tästä? Oliko se oikeutettua? Ei todellakaan. Ja mä oon äärimmäisen pahoillani myös kaikesta siitä, mitä mä oon sanonut ja mitä mä oon tehnyt. Ja kaikesta siis siitä niin kuin tavaroiden heittelystä. Miksi sä sanoit ja miksi sä teit niin? Ei se silloin... Oli vaan paha olo. Eikä niin kuin osannut esittää sitä asiaa mitenkään. Ja kai se toivoi jollain tapaa, että joku olisi niin kuin pysähtynyt, että joku olisi kysynyt, että mikä sulla oikein on, että miksi sä teet näin. Mutta kukaan ei puuttunut, että ainoastaan mitä tehtiin, että saatettiin poistaa luokasta, mutta eihän se ratkaise yhtään mitään. Että poistaa luokasta, mä palaan niin kuin ryyppäämään tai tekemään jotain muuta, niin kuin, mikä oli jo poissa niin kuin siitä, että mä olin siellä koulussa. No tässähän sä tulit heti tämän asian ytimeen, että... Toisaalta on erittäin tärkeä ja erittäin hyvä, että tämä koululainsäädäntö tulee tutuksi ja kouluissa keskustellaan, miten täällä käyttäydytään, minkäännäköistä väkivaltaa, minkäänlaista nimittelyä, päällekäymistä, haukkumista, sitä ei pidä suvaita. Kohdistuu se kehenkä hyvänsä. Mutta sitten pitää kysyä siis näin fiksu nuori nainen kuin hän. Hän sanoi, että hänellä oli hirveän paha olla. Että on siis toisia tämmöisiä oppilaita, joilla ei ole ollut minkäänlaisia rajoja, jotka törkykäyttäytyvät. Mutta sitten on näitä, jotka niin kuin purkavat jotakin sisäistä pahaa oloaan, turvattomuuttaan. Mutta Kari, mitä opettajan pitäisi tehdä? Sanotaan, Claudia heitteli jotain siitä, että oli paha olla, joku muu heitteli jostain toisesta syystä. Mutta millä lailla opettajan pitää siihen saada puuttua? Pitää olla tietysti selvät säännöt siinä, että mitä tästä seuraa. Että ei niitä tarvitse joka koulussa erikseen pohtia. Eikö joka... näin nyt ole? No on olemassa koululainsäädännön antamat säännöt ja on erittäin hyvä, että koulussa niitä täsmennetään, keskustellaan. Ei sillä tarvitse lähteä niin kuin alusta, että kuinka täällä käyttäydytään, vaan on nämä puitteet ja sitten niitä täsmennetään ja näiden rangaistusten seuraamusten tulee olla persoonattomia, että ne ei kohdistu johonkin oppilaaseen, johonkin ilkimykseen, vaan kun teet näin, niin siitä seuraa sitä ja tätä. Mutta mitä se jälki-istunto parantaa? Jos se oppilas tekee jotain ja se joutuu jälki-istuntoon, niin ei siellä 45 minuuttia tai 60 minuuttia se istuu, niin ei se mieti siellä syntyessä vielä, vaan Claudia, se lähtee miettimään, että miten se pääsee kostamaan. Mietitkö, Claudia, silloin, että sulla olisi myös... Ei vaan oikeuksia, mutta myös joku vastuu siitä, että miten sä toimit siellä. Oliko se tehty selväksi? Ei. En mä ajatellut, että niinku tästä niinku seuraa jotain niinku muuta kuin, että heitetään pois luokasta tai sitten, että pyydetään poistumaan ja sitten sanotaan, että ei tule mitään poissaolomerkintää tai vastaavaa. Tai et. En mä ajatellut, että mä olisin tilivelvollinen. Ajattelitko sä, että sulla on enemmän oikeuksia kuin opettajalla? Miten te suhtauduitte opettajaan sillä tavalla, että jos hän tuli sanomaan, että nyt lopetat? Se riippuu. Oli opettajia, kehen lähtökohtaisesti oltiin jo suhtauduttu siihen, että ei pidetty minään, ei kunnioitettu minkäänlaista auktoriteettia, mutta sitten oli myös opettajia, jotka oli oikeasti jämäkämpiä. Mutta jos se oli semmoinen lepsumpi tai vielä pahempi, se oli sijainen, joka osoitti sitä, että ei osaa, niin ei sitä...
mitenkään. Ja koska tiesi silloin, että ei opettajalla ole oikeus koskea, jolloin tuli semmoinen, että voi tehdä oikeastaan ihan mitä vaan, ja tavallaan pahinta se voi tehdä on, että se vetää kädestä ja niin kuin, että, tai pyytää, että poistuu. Nyt Kari OAJ on jo vaatinut, että enemmän oikeuksia opettajille, että pitää saada sitä kurinpitoa. Onko se oikea reitti? No, silloin kun mä olin opettajana kauan sitten, niin kansakoulun johtokunnan todistuksessa sanottiin, että osoittanut kiitettävää kurinpitokykyä. Siinä piti lukea näin. Mä en oikein pidä tästä sanasta kuri. Se tuo mieleen ne vanhat ajat, jolloin todella saimme kuria. Mutta työrauha pitää olla ja pitää olla ihan selvät säännöt, niin kuin mä sanoin. Ei tämmöistä hävytöntä käyttäytymistä, niin kuin sä sanoit, että sä oot käyttäytynyt, ei sitä voi jättää sinne jälkiistuntoon. Opettajan pitäisi tulla keskustelemaan sinne. Rehtori on erittäin tärkeä tässä ja pitäisi puuttua mahdollisimman aikaisin. Ja sitten pitäisi kysyä niin kuin sulta, että miksi sinä noin fiksu tyttö käyttäydyt tolla tavalla. Ja juuri siis, miten moninaisia nämä syyt ovat. Eräs kaveri kertoi mulle, että paras koulukokemus oli se, kun opettaja sanoi hänelle 8. luokalla, että miten noin fiksu ihminen voi käyttäytyä noin törkeästi. Niin hänellä niin kuin kello kilisi ja hän häpesi, että hän ymmärsi, että en minä voi näin käyttäytyä. Mutta sitten on näitä, joilla on todella niin paha olla, että kun puhutaan koulujen turvallisuudesta, ei metallinpaljastimet, kamerat, vartijat sitä tuo, sitä lopullista turvallisuutta ikinä. Jos se oppilaan sisäinen turvallisuus, sisäinen maailma säätelee hyvin paljon. Ja mä sanon nyt, että koulujen välillä on hirveitä eroja. Ja sitten on tämmöisiä oppilaita, jotka tuntevat, että mä olen tyhmä, mä olen ruma, mä olen halveksittu. Kukaan ei minusta välitä. Vanhemmat vihaavat, opettajat vihaavat, kaverit vihaavat. Onko se totta vai ei? Se on asia erikseen. Mutta silloin, jos on tämmöisiä tuntemuksia, ajatelkaa murkkuikäisiä, niin se kääntyy helposti aggressiivisuudeksi muita kohtaan se paha olo, tai mitä pahinta sisäänpäin. Mikä on koulusurmaajien tausta? Ei ne monta kertaa olekaan tämmöisiä riehujia. Ja tietysti sitten eihän opettajilta voi vaatia mahdottomia tämmöisessä tilanteessa. Opettajilla pitää olla turva ja niihin pitää puuttua. Claudia, nyt kuitenkin kaikki varmaan näkee, että sun on taakse jäädyttä elämää sun kohdalla, mutta että aika monta vuotta meni aika lujaa, mutta mikä sai sut muuttamaan suuntaa yläasteen jälkeen? No tosissaan 9 jälkeen mun keskiarvo oli se 5,4, niin niillä numeroilla ei hirveästi menty mihinkään muuta kuin kympille. Ja siellä oli ihan silleen, että kuitenkin, vaikka mä olin lintsunut tosi paljon yläasteella, mä olin kuitenkin haju, että mitä on käyty. Mä olin sitten satuin joskus välillä itse käymään kirjoja läpi, mutta sitten kympillä oli hyviä opettajia, mä eksyin vahingossa Haagahelian kirjasta. Opettajista oli siinä kohtaa kyse. Opettajia, mutta myös mä eksyin Haagahelian kirjasta ja löysin Oikkiksen pääsykoekirjat. Ja ne vaikutti musta jotenkin tosi siistiltä ja siltä, että ehkä jotain on muutakin kuin se alituinen niin kuin perseily. Että elämä ehkä jatkuu johonkin ja että mä voin itse päättää sen, että mitä mä teen. Mutta joku opettaja siellä myös osasi sitten neuvoa vähän oikeaan suuntaan. Ehkä neuvoa, mutta se, että niin kuin jollain tapaa kuitenkin kannusti. Ja niin kuin, että ei se kympillä enää niin kuin ollut niin semmoinen riehakas teini, että vähän niin kuin oli rauhoittunut. Mutta kuitenkin, että kympillä oli opettajia, jotka niin kuin oikeasti näytti siltä, että ne olisi halunnut niin kuin kuunnella ja ne jutteli. Ja niin. Sano vain, ole hyvä. No voisiko vielä sanoa sen, että nämä tämmöiset ohjeet on hyviä. On se amerikkalainen tai ruotsalainen tai suomalainen, joka antaa meille hyviä ohjeita, mutta meidän pitäisi niin kuin ymmärtää, miten monimutkaisesta tilanteesta on opetustapahtumassa kysymys. Siellä on opettaja, siellä on ehkä 25 murrosikäistä lasta, isot luokat. Ei siinä minkään käsikirjan mukaan mennä, että katsotaan, että näin minä pidän kuria pykälä 1, 2, 3. Siellä on valtava määrä tapahtumia kaiken aikaa. Miten muuttaisit, jos annettaisiin nyt sulle kaikki valta, että nyt saat muokata meidän koulun semmoiseksi, että se ryhtyy toimimaan. Niin mikä on se avain? No meidän koulu toimii oikeastaan aika hyvin. Ja mä haluaisin sen, että katsotaan syvemmälle yhteiskuntaa, että mistä tämä johtuu. Opettajat on fiksuja, he tietävät periaatteessa, mitä pitäisi tehdä. Ei pidä hyväksyä tämmöistä röyhkeyttä, törkeilyä, miten me aikuiset käyttäydymme, minkälaista on julkinen kielenkäyttö. Sehän on aivan siis, lapset käyttäytyy niin kuin ne ympärillään näkee. Ja mä vielä korostan se, että ei missään nimessä niin kuin opettajien tarvitse ottaa vastaan tämmöistä törkyä. Se pitää yhteisvoimin yhdessä huolehtia, että tähän puututaan. Mutta mikään laki ei sitä takaa. Aivan yhtä vähän, jos me pantaisiin vankilaan kaikki lapset, niin koulusurmat loppuisivat. Siis tämmöiset potentiaaliset.
Mä haluan kiittää teitä ja sitten myös muistuttaa tietysti, että häiriköissäkin on ihan tavallisia ja lahjakkaita nuoria. Erittäin fiksuja on, totta kai. Kiitos teille molemmille.